Miltäs näyttää? Kyllä siinä kuuma on. On ihan pelästy. Naama palaa tässä vaiheessa. Joo. Onko teille ikinä sattunut mitään haavereita? No ei. Kyllähän se aina jollakin voi joku pieni rakkula tulla. Lämminhän se on ja pitkä. Pitää välttää seisomista hiilen päällä. Ei jää siihen. Ei jää siihen. Tulee makaamaan. Ei tule makaamaan eikä hiilen seisomaan. Että kunhan vaan kävelee eteenpäin niin, ja on asian ytimessä ja siinä tilanteessa mieli mukana, niin silloin menee hyvin. Voiko juosta? Voi totta kai juosta, mutta sitä tietää, että painaako enemmän hiiltä jalkopohjien sisään vai eikä, mutta yleensä siinä kävellään, mutta silloin siinä kävellään yleensä monta kertaa. Okei, eli sä väität, että sen vielä haluaa tehdä uudestaankin kun kerran. Yleensä siinä tulee aika iso hurmos. Ihan totta. No sehän nähdään. Tulisilla hiilillä kävelyä pidetään mystisenä yhteisrituaalina, johon usein liittyy erinäisiä energian nostatus- ja keskittymisharjoituksia. Tieteen näkökulmasta rituaaleista on vain hyötyä, sillä ne edistävät jalkapohjien hikoilua. Tulikävelyn väitetään parantavan niin fyysisistä kuin henkisistä vaivoista, ja siihen liitetään Kallen mainitsema hurmostila. Todennäköisesti tämä johtuu siitä, että aivot reagoivat jalkapohjien kipristelyn endorfiineilla, kehon omilla kivunlievityshormoneilla, josta tulee hyvän olon tunne. Totuuden hetki. Se on nyt valmis se hiilasta, tajuuko? Joo, näyttää hyvältä. No sinne pitää mennä. Niin pitää, niin. Jännittääkö? No, ei kyllä ihan hirveästi. Tässä on niin hyvin valmistauduttu, että ei kyllä jännitä. Pulssi sanoo 130. Mitäs se merkkaa? No se voi olla, että sulla menee paremmin sen takia, kun sua jännittää. Nyt siis pitää luottaa fysiikkaan. Hiilet ei osu jalkapohjiin kuin muutamasta kohtaa, tuhka hillitsee kuumuuden pääsyä iholle ja nuo hehkuvat kekäleet menettävät paljon lämpöä heti kun astuu niiden päälle, varsinkin kun on hiestämärät jalkapohjat. Jep, ei ole mitään hätää. On tää kuuma! Kyllä se polttaa. Kyllä se polttaa. Kyllä se polttaa. Kyllä se on kuuma. Oli se kuuma. Kato. Mutta ei siellä vissiin niinku kauhean damagea näin. Hirveitä vaurioita. En tiedä. Mä pelästyin vaan. Mutta oli se kyllä kuuma. En tiedä uskallanko jälleen. Nyt mullakin syke nousee kyllä. Mittaria ei ole päällä, mutta selvästi nyt syke nousee. Ei se ollut oikeasti kuuma, se vaan tuntui siltä. Tuossa molemmissa jaloissa, just tuossa jalkaholvin kohdalla, niin siellä vähän poltteli. Se kai on just se herkin paikka. Siellä on ohuin nahka ja siihen helpoiten osuu tommoset kekäleet. Siellä vähän tuntuu, mutta otan kyllä uusiksi koko matkan. Ei toi niin paha ole. Ilkka ilmeisesti jo pääsi hurmostilaan. Minun ohuelle prinsessahipiälleni hiilimatolla koettu kipu jalkapohjissa oli sietämätön. En voisi kuvitellakaan toista yritystä. Miltä tuntuu? Kipristelee. Ei muuta. No ei paha, kyllä mä tunnen, että vähän on paikka palannut sieltä, mutta ei pahasti. Mua kyllä sattui sen verran, että en uskaltanut enempää. Niin mä huomasin. Usko loppu kesken suoraan sanottuna. Ehkä tässä mentiin vähän liikaa nyt fysiikan kautta tätä asiaa. Et ei ollut sitä semmoista henkistä puserrusta ja tahtoa uskoa siihen, että sitä voi kävellä. Niin mä luulen kanssa, se on kuitenkin tärkeä tässä. Että ehkä on kuitenkin niinku 50-50 psykologiaa ja fysiikkaa. No 51 nyt vähintään fysiikkaa. Kotimatkalla hyvän olon hormonit vihdoin alkoivat toimia, tosin aaltoina. Vuorotellen Ilkan kanssa kipristelimme kivusta, ennen kuin endorfiiniaalto taas toi hyvän olon.
Mutta miltä näyttävät jalkapohjat seuraavana aamuna? Kannattiko luottaa fysiikkaan? Ilkka fyysikkona selvisi harmittoman pienellä rakolla. Ehkäpä Minttukin olisi tarvinnut yksinkertaisesti enemmän hurmosta ja vähemmän fysiikkaa.